Mennään nyt vähän kuntoille. Ei kun ne alkaa täältä. Ei kun tästä helpompi mennä ylös. Hei, mennään täältä, kumpi on ekana. Ylhäällä! Sieltä se Valvo juoksee. Hello. Guys. Tästä helpompi mennä alas. Mä en jaksa enää juosta. Mä oon juossut ihan tarpeeksi. Mitä? Tästä meidän mennä. Joo. Hei, mennäänkö tuota salareittiä? Mä otan tässä. Mä en jaksa tulla sinne. Mä menen sillä aikaa tänne vuorille. Tää on aika korkea vuori. Mä oon joskus mennyt tosta aidan läpi ja sitten mennyt tonne. Niin mä oon niinku ollut tossa. Sori, tästä voi tulla aika pitkä. Tai niin, tästä tuleekin. No niin, tulee. Mä kuvaan sua. Mut vaan... Mitä? Eiks mulla ole upeat kengät? Ja tollakin on upeat kengät. Hei, nyt mennään. Minä olen Mammarainen. Mammarainen. En mä tiennytkään. Kettu, tuolla on taas joku roska. Roska. Hei, sit sä panttiin, otetaan se. Miksi? Sit sä panttiin. Ota se. Hyi, onks toi lonkero? Kierretään se tälleen roskiin. Tommosia ei saa jättää tänne. Ei saa. Tai sit sä vaan ihan kannat sen. En mä halua, koska sen joku on voinut pissata sinne. Mut miten sä saat sen sinne roskiksi? No mä laitan sen siihen roskiksen viereen, niin sitten joku voi nostaa sen siitä. Joo, tai sit se vaan postasee sen samalla kun saamme takaisin. Ehkä tää video on ehkä tarpeeksi pitkä. Joo, moikka!